Mä olen Olli Sulima ja mä olen työjohtajana täällä metalli- ja elektroniikkapuolella. Koivusen Kimi olen nimeltäni ja työsuojeluvaltuutettu ja asentajana toimin kanssa. Olen Lönkvist Markus. Mun työkuvan kuuluu metallityöt, asennukset, elektroniikkatyöt. Nyt on parhaillaan automaattikoneen käyttö. Manutech on hyvin mielenkiintoinen yritys siinä mielessä, että me on sopimusvalmistaja, niin meillä ei ole omaa tuotetta. Ja oikeastaan kaikki työt, mikä meille tulee, on jonkun muun kokoonpanoja esimerkiksi. Ja se on erittäin mielenkiintoinen maailma, koska mikään niistä ei ole samanlainen. Mitä metallikokoonpano tarkoittaa? No meidän kohdalla se tarkoittaa sitä, että meille tulee noita osia, isoja osia, mitkä pitää kiinnittää toisiinsa ensinnäkin. Tällä hetkellä niin ilmavaihtokoneiden runkoja ja on paljon niittausta, liimaamista, massaamista. Ja sitten me tehdään muun muassa hiaville tämmöisiä pikkukoukkuja, lavanostimia. Niin kuuluu sitten tietysti isojen kappaleiden nostamista nostureilla. Tämmöisiä hydrauliikkaputkitöitä ja jonkin verran sähkötöitä voi liittyä siihen. Ja kokoonpanoasennus. Parasta mun työssä on vaihtelevuus. Parasta mun työssä on varmaan se vaihtelevuus, että meillä ei ole samanlaisia päiviä. Täällä on ihan mukava työporukka ja työhenki. Mukavinta monipuolinen työ. Tykkään tästä porukasta paljon. Pomot on reiluja ja on mukava olla. Meillä on paljon täällä osaamista, hyvät tiimihenki ja paljon eri alojen osaajia, niin se on semmoinen juttu, mitä me täällä tarvitaan. Kaikissa on tullut hyviä työkavereita ja tykkään olla.